Motivated Elephants, paitsi että se on elephant. Ja siellä oli tämmöinen kattokasvihuone ja sen lisäksi siellä taisi olla muutakin tuote ja puutarhaportaali, mutta kerromme niistä kyllä sitten lisää tai itse asiassa tiimi kertoo. Mutta odotellaan pieni hetki vielä, niin kaikki leijonat ovat paikallaan ja päästämme nyt sitten luonnonvoimat esille. Olkaa hyvä. On kaiken tämän datan ja tiedon pirstaleisuus. Tämän vuoksi me halutaan kerätä kaikki se tieto ja data, mitä meistä kerätään yhteen ja samaan paikkaan, meidän omalla luvalla tietenkin, ja niin, että se palvelee meitä, teitä ja teitä, hyvät leijonat. Samaan aikaan me haluamme tarjota tekoälyn, joka auttaa kaiken sen datan analysoinnissa. Se opastaa ja neuvoo sinua voimaan paremmin. Et siis olisi yksin sen datan kanssa. Meidän ratkaisumme on Teams työn hyvinvointibotti. Meidän ratkaisu toimii siis Teams-ympäristössä, joka jo ennen koronaa oli kasvavaa, mutta koronan myötä sen käyttäjämäärät räjähtivät 115 miljoonaan päivittäiseen käyttäjään. Meidän visiomme on tuoda siis työhyvinvointi osaksi joka päiväistä työpäivää. Oivalluksista tekoihin. Organisaatioille tämä tuo selvää säästöä, kun sairaspoissaolot vähenevät. Tämän lisäksi tekoälyllä varustettu botti auttaa henkilöstöhallintaa ja siten koko organisaatiota voimaan paremmin. Sillä sijoitus bottiin on sijoitus työntekijöiden ennaltaehkäisevään työhyvinvointiin. Ja kaikki tämä tapahtuu tietenkin automaattisesti siellä, missä sitä työtä tehdään, eli Teams-alustalla. Nyt ensimmäisellä kierroksella, hyvät leijonat, me olemme tulleet hakemaan yhteistyökumppaneita.
sillä tämä työhyvinvointipotti mahdollistaa skaalautuvasti olla rakentamassa uutta työhyvinvointia meille. Haemme siis nyt kumppaneita, erityisesti tietotekniikan, Microsoftin ja Teams-alustan osaajia, joiden kanssa voisimme herättää tämän potin henkiin. Vaihtoehtoisesti meille kelpaa myös 100 000 euron investointi, jolla saisimme tämän rahoitettua ja tehtyä puolessa vuodessa. Etsimme myös tietenkin kumppaneita sisällön tuotantoon, mutta huomioikaa, momentum on nyt. Työhyvinvointi on vain potin päässä, joten olettehan te myös mukana. Mitä jos hän kaipaakin vaan toista ihmistä ja hänelle tarjotaan vaan työhyvinvointibotti? Aivan loistava kysymys. Me pystytään mahdollistamaan Teams-alustan kautta myös totta kai nämä virtuaaliset tapahtumat, esimerkiksi vaikka virtuaalikahvihetket. Ja suunnitteilla on siellä esimerkiksi tämmöinen taukotyökalu, jolla kalenterin voi merkata erilaisia taukoja. Siellä on myös valittavana tämmöinen kahvihetki. Niin sieltäpä vaan klikkailet kalenteriisi sitten kahvihetkiä ja voit myös siihen laittaa raksin, että haluan sosiaalisia kanssakäymisiä, niin sinut yhdistetään sitten tämmöiseen virtuaalikahvihetkeen. No, kiitos esityksestä. Se oli hyvin rakennettu koreografia. Semmoista mietin tässä, että onko teillä tässä jo jotain konkreettista syntynyt vai onko tämä, niin kuin, tämä on edelleen idea-asteella vai oletteko jo päässyt rakentamaan jotain sinne Teamsiin tai tätä pottia? No, täytyy kyllä myöntää nyt totuus, että ihan vielä konkretiaa meillä ei ole. Meillä on aivan suunnattomasti ja älyttömästi ideoita ja ajatuksia. Me ollaan rakennettu ihan mieletön pilvilinna, mitä kaikkea täällä pystytään tekemään. Mutta me tuossa todettiin, että jos me ruvetaan itse koodaamaan, niin tämä ei ole vielä vuonna 2025kään valmis. Ja sen takia me ollaan tosiaan hakemassa nyt sitä tietotekniistä osaamista, joka tosiaan herättäisi potin henkiin. Niin jos vielä saan jatkaa, niin jatkan vielä kysymystä, että onko teillä niin kuin näkemys siitä tavallaan sitä arkkitehtuurista, että se niin kuin onnistuu siellä Teamsissa? Joo, kyllä, ehdottomasti. Joo, okay. Eli pitkälle käytettäisiin Microsoftin omia Power Platform-alustan niin kuin mahdollisia työkaluja, eli käytettäisiin niitä. Mutta tässä niin kuin pitkälle me luotettaisiin tähän teknologiseen kumppaniin, joka tulee, että mikä hänenkin näkemys niin kuin asiaan on. Mutta me ollaan niin kuin tehty laskelmat ja ajatukset tosiaan, että käytettäisiin niitä Power Platformin työkaluja, millä se sitten niin kuin rakennettaisiin. Hyvä, kiitoksia. Aihe on tärkeä ja just nämä miljardia hukkaa menee siinä, että ihmiset on poissa. Oletteko katsonut kilpailijoita tai sitten mahdollisia yhteistyökumppaneita? Tällä ihan vaan vinkkinä, Kuopion kaupunki testaa yhtä kuopiolaisen firman tuotetta, jossa kanssa siinä voidaan niin kuin ihan lasketaan paljonko on säästynyt rahaa siitä, että ei, sairauspäässä poissaolot vaikka teknisellä puolella on vähentynyt. Eli koska tämä on nyt tämmöinen moni tarvitsee teknistä osaamista, niin tämmöistä liittoutuma-ajatusta heittelen. Kiitos. Aivan kiitos erittäin hyvästä tämmöisestä liittäytymisideasta. Eli tosiaan nyt etsitäänkin juuri näitä kumppaneita. Mutta totta kai me ollaan niinku selvitetty tämänhetkistä kilpailua. Eli ihan niin kuin Googlellahan erilaisia analytics-palveluita ja Microsoftillahan ihan oma mikä niinku antaa nyt jo niin kuin dataa sulle, että miten sä käytät Teamsia tai ylipäätään Microsoftin niin kuin näitä ohjelmistoja. Mutta se, millä me erottaudutaan, niin on se asiantuntijuus, automaattius ja se, että se tuodaan niin kuin se dataa ymmärrettävässä muodossa ja muutakin kuin vaan sitä dataa. Ja meidän ajatus on, että exitti tehdään 5 vuoden päästä myymällä tämä Microsoftille. Tosi rohkea tavoite ja hyvä esitys ja idea on tärkeä. Anna mulle konkreettinen esimerkki. Mitä sä teet mulle, koska mulla on kalenteri ihan täynnä, niin mikä se konkreettinen juttu on? Joo, eli meidän botti tosiaan se sinun omalla luvallasi tietenkin katsoo sitä sun kalenteria ja se kyselee sulta myös fiiliksiä, miten sun päivät on mennyt. Ja se rupeaa sitten ajan myötä, kun se oppii tuntemaan sua, niin ehdottamaan sulle, että hei, huomaatko, sä oot taas pistänyt sun kalenterin täyteen, että miten jos pistettäisiin tauko tohon kohtaan. Ja sitten se ehdottaa, että hei, haluaisitko ihan kahvitauon tai miten olisi vaikka taukojumppa tai meditaatio. Ja tämä on siis vain yksi tämä tauottaminen siellä. Toinen osa sieltä tai yksi osista tulee olemaan myös tämmöinen tehtävien priorisointi.
Eli sitten se myös niin kun auttaa sinua silleen, että se katsoo, että hei, sulla on nyt täällä taas tästä samasta palaverista, että mitä jos tutustuisit tähän priorisoinnin niin kun materiaaliin, mitä meillä täällä on, ja voisit ehkä hyödyntää sitä, että saisit varattua sen kalenterin paremmin aikaa. Se antaa myös vähän punchlinereita semmoisia, että hei, haloo, ruokatauko on sinua varten, ei työtekoa varten. Ja tämä perustuu nimenomaan siihen, eli niistä oivalluksista siirryttäisiin pikkuhiljaa niihin tekoihin. Kerro nyt vielä vähän tarkemmin, miksi juuri te, eikä kukaan muu? No me ollaan tässä nyt synnytyskipuja jo tehty semmoiset 9 kuukautta tämän meidän tiimin kanssa. Et me, niin kuin mä sanoin, me ollaan rakennettu ihan mieletön pilvilinä. Meillä on niin, niin paljon ideoita ja ajatuksia, miten tämä botti tekee, miten se toimii. Ja meillä on niin mietittynä jo yhteistyökumppaneita, niin sisällön tuotantoa, ja me ollaan ihan täpinöissään niin tästä ajatuksesta. Ja ehkä myös senkin takia, mä sanon suoraan, että me ei voida sanoa tiiminä, että meillä on ollut vaan hauskaa ja me ollaan kikatettu yhdessä. Vaan me ollaan oikeasti oltu niin kovaa vastaan ja me on niin pistetty tämä homma oikeasti testiin niin keskenämme. Ja me luotetaan tähän 100%. Me uskotaan, että tätä tarvitaan ja tälle on kysyntää. Siksi me. Mä kysyisin sitä, että kenelle te lähdette tätä ensin markkinoimaan? Eli jos ymmärsin oikein, kun puhutaan työhyvinvoinnista, ei pelkästään hyvinvoinnista. Tuossa tuli jossakin kohti mieleen, että meneekö Teams kiinni ja kone sammuu, kun alkaa olla 21:00 illalla ja vieläkin painetaan hommia. Mutta eli kenelle te ensimmäisenä tätä olette myymässä ja mikä on hinta? Joo. Loistavaa, että kysyit. Ja hinta ollaan ajateltu portaittain organisaation koon mukaan, mutta keskimääräisesti lisenssihinta tulisi olemaan vuodessa noin 14 euroa. Ja kohteena on nyt tietoorganisaatiot, eli tietenkin he, jotka sitä Teamsia käyttää. Eli mitä täälläkin mainittiin, että on IT-alan firmoissa huomattu, että siellä voidaan huonosti, niin heille niin kuin tätä myös markkinoidaan. Mutta niin kuin enemmän totta kai alkuun, niin keskisuuret ja suuret yritykset on meidän ensisijainen kohderyhmä. Eli tietotyötä tehtävät suuret ja keskisuuret yritykset. Mutta siis vaikka teillä oli fantastinen tiimi, niin onko kukaan teistä työskennellyt työhyvinvoinnin saralla tai niin kuin mikä se työhyvinvointitausta teidän tiimissä on? No työhyvinvointitausta varmaan kaikilla on se, että no itse olen kokenut burnoutin ja että siinä on se meidän työhyvinvointikokemus. Eikö nämä niin kuin tiimit, miten tämä jatkuu ja miten se tapahtuu? Selvisitkö burnoutista tämän teidän sovelluksen avulla vai olet sisällön tuottaja siihen jatkossa? Toivottavasti sisällöntuottaja jatkossa ja yrittäjän näkökulmasta erityisesti haluan olla. Sitten heitit siinä, että siinähän voi tulla taukoja, vaikka meditaatio tai milloin mitäkin, niin miten siinä, kuka tuottaa sen sisällön taas siihen? Joo, ne on taas sitten. Jatketaan. Kyllä, jatketaan tästä. Päällä. Hyvää iltaa. Minä olen Satu. Hyvää iltaa. Minä olen Mika. Ja tässä takanani ovat Jussi, Elina ja Merja. Ja me olemme Stella Renovo. Hyvää iltaa, leijonat. Me tarjoamme teille vaivattomaan tulisijan käyttöön helppokäyttöisiä laitteita ja palveluita. Useimmilla meistä on kokemusta tulisijojen lämmittämisestä. Parhaimmillaan tulisijan lämmittämiseen liittyy mukavia mielikuvia. Tiedättehän tuntee, kun syksyn koleus saapuu ja tekee mieleen laittaa takkaan tuli. Syntyy mukavia hetkiä, ihana odotuksen hetki, lepattava tuli ja hehkuva lämpö. Ehkäpä lasillinen viiniä. No, useimmilla meistä on myös vähän toisenlaisia kokemuksia, ei ihan yhtä noin ihania. Eli kesken sytytyksen käykin niin, että savu tulee sisälle taloon. Minulla ainakin on näitä kokemuksia ollut itse asiassa aika monta.
siinähän tulee ihan hirveä paniikki. Ikkunat, ovet auki, liesituuletin siihen huutamaan, mitä kaikkea keksiikään. Mutta huone vaan täyttyy savusta. Ja se tapahtuu ihan todella nopeasti. Samalla tulet hengittäneeksi myrkyllistä pienhiukkasia ja sitä savua itsessään hengität siinä touhutessa. Pahimmillaan joudutaan hälyttämään palokunta tuulettamaan taloa, että saadaan se savu pois. Mutta se savun hajuhan jää sinne pitkäksi aikaa vielä. Useinkaan meillä siis ei ole mitään tietoa, mitä tässä tilanteessa tulisi tehdä. Kyseessä on kuitenkin aivan normaali fysiikan ilmiö. Palohormiin syntyy ilmalukko, joka estää hormin normaalin kaasunvaihdon. Ilmalukkohan syntyy silloin, kun kylmään hormi on kertynyt kosteutta ja hormi on kylmä, eikä sitä malteta lämmittää ja kuivattaa tarpeeksi ennen tulisijan sytytystä. Meidän mielestä tulisijan lämmittäminen ei saisi olla hankalaa tai ahdistavaa. Ongelmaan ei tällä hetkellä ole varsinaista ratkaisua. Yleisesti käytetään kuuma-ilmapuhallinta, hiustenkuivaajaa, onko tuttu? Tyypillisintä on kuitenkin, ja suosituin taitaa olla, Savon Sanomien polttaminen hormissa. Tiedättekö, ammattilaisillakaan ei ole tarjota tähän varsinaista ratkaisua. Joten miksei annettaisi teknologian hoitaa tätä ongelmaa kuntoon, jotta jokainen meistä pystyisi nauttimaan tulisijan lämmöstä ilman ylimääräistä stressiä. Ratkaisu on pökköhormin lämmitin. Ja tämä on ensi paljastus, julkinen paljastus. Pökkö kuivattaa ja esilämmittää palohormin lempeästi ja varmistaa hyvän vedon heti sytytyksen alkuhetkestä alkaen. Näin myös poltossa syntyvät pienhiukkaset vähenevät, kun veto on hyvä heti alusta alkaen. Vahvin kilpailija meillä on savukaasuimuri, joka vaatii katolla ammattilaisen tekemään asennustyön. No, tämä meidän pökkö puolestaan asennetaan sinne sisälle tulisijassa olevan tuhkaluukun tilalle, tuolla näette, jolloin ei tarvita välttämättä ammattilaista tekemään asennustyötä. Pökön voi tarvittaessa siirtää tulisijasta toiseen ja pökköä ohjataan kätevästi mobiilisovelluksen avulla. Markkinoilla ei ole mitään tähän käyttöön vastaavaa tuotetta olemassa, joten näemmekin tälle ison markkinapotentiaalin. Tämä tuote on suunnattu omakotitalojen omistajille ja loma-asuntojen omistajille. Suomessa on tulisijoja noin 1,8 miljoonaa kappaletta. Ja arvatkaapas, 90% uusiin omakotitaloihin asennetaan joku tulisija, esimerkiksi takka. Myös Euroopasta löytyy isoja markkina-alueita. Italiassa ja Ranskassa on yhteensä 22 miljoonaa tulisijaa. Me tavoittelemme 5% asiakaskuntaa aluksi Suomessa ja jatkossa Pohjoismaista ja Euroopasta. Suomessa 5% osuus tarkoittaa noin 100 000 tulisijaa pitkällä aikavälillä. Tavoittelemme seuraavan 5 vuoden aikana 40 000 laitteen myyntiä Suomessa ja ulkomailla. Tuotteen myyntihinta on verottomana keskimäärin 167 euroa riippuen myyntikanavasta. Yhden laitteen valmistuttaminen maksaa meille verottomana 100 euroa kappaleelta. Vau, se kuulosti oikeasti tosi hyvältä. Lähdetkö mukaan meidän kanssa mullistamaan tulisijojen käyttöä? Hyvää loppausta. Kiitos. Proto on valmistunut viime kesänä. Eli on testattu. Kyllä, koko aika käytössä. Kiitos hyvästä esityksestä. Mä tykkäsin tuosta siinä mielessä, että mullekin on tullut ne savut silmille ihan muutaman kerran. Ja sitä Savon Sanomia, tai mikä liian lehti olikaan, niin on poltettu tuolla. Ja tosiaan jännä kuulla, että tällaista keksintöä ei vielä ole. Tämä oli meille itsellemmekin yllätys. Ajattelimme, että kyllä se on keksitty, mutta kyllä tässä ajan saatossa on selvinnyt, että ei ole. Kyllä. Ne savut, mitkä minä sain silmilleni aikoinaan monta kertaa, niin tapahtui kesämökillä, jossa ei ollut sähköjä.
Eli jos nyt puhutaan sellaisesta asunnosta, missä ei ole sähköjä, niin onko niin, että tämä laite on silloin käyttökelvoton siellä? Kyseessä on siis vastus. Vastus lämmittää siis kanavaa tuolla ja se tarvitsee sähkön. Tätä mietittiin ja ollaan ajateltu, että ratkaisu tietysti on, että sähköä tarvitaan, että onko se aurinkopaneeli sitten, josta se sähkö saadaan sinne. Kyllä. Toinen kysymys, minkälaisia turvallisuusasioita tähän liittyy? Mä mietin sitä, että nyt toi vastus näkyy tuossakin, se tietysti hohkaa tosi kuumana. Millainen vaara siinä on, että sit lapsi tulee repäisee sen pois ja polttaa itsensä? Hyvä kysymys. Kyseessä on 2000 wattia eli 2 kilowatin vastus. Siitä on otettu nyt tehoja pois niin, että se on 600 wattinen. Ja totta kai se hehkuu kuumana ja tekee pahaa jälkeä. Mutta jos katsotaan tuota kiinnitystä, niin se on todella tiukasti tässä. Se on todella tiukasti tässä. Eli käytännössä totta kai sen saa irti, jos sen ottaa. Ja tämä on asia, että minkä tahansa saa irti, jos haluaa. No niinhän se varmaan pitää ollakin. Niin. Kiitos. Mutta oikeasti se on kuuma rauta. Siinä sähkö kuumentaa rautaa ja rauta lämmittää ilmaa sitten ja kuivattaa sitä hormia siellä. Joo, kiitoksia. Hyvälle vaikuttaja, hyvä, kun on edennyt tämmöiseen mallinnukseen. Ja oletteko te tehneet sen koekysely, että kuinka moni ihan oikeasti ostaisi? Näin itse ajattelen, mökkihän siinä tulee mieleen ja yleensä se suurin syy, minkä takia savut tulee silmille, on se pelti jäi kiinni. No, sen oppii kyllä äkkiä, mutta toinen on se, että se on kuitenkin vähän tämmöinen möykky, joka pitää siirtää sitten takasta saunalle ja näin, että kyllä. Siinä kyseessä on siis teollisuuskomponentteja, eli nämä on lämpökeskuskomponentteja, joita me ollaan yhdistetty tässä. Tässä ei ole mitään patentoitavaa, sen haluan sanoa. Ainut mikä patentoitavaa löytyisi, niin olisi tuossa kiinnittämisessä tuohon tulisijan hormin suuhun. Siinä voisi olla patentoitamisen paikkaa, mutta me haetaan mallihyödyllisyyssuojaa tällä. Mutta sitten se, että minkä verran me ollaan tavallaan kyselty asiakkailta, niin me ollaan tehty sellainen kysely, että kuinka paljon tai kaikille tulisijojen omistajille, joille me laitettiin kysely noin 110 henkilölle, joista 95% asuivat tulisijan omistavassa kiinteistössä, ja vastaus oli, että kaikilla oli jonkinlaista ongelmaa ollut tässä savuongelmaa, ja kuinka paljon olisit valmis maksamaan tästä ratkaisusta, että se ongelma poistuisi, niin vastaus oli asettu, että suurin osa oli valmis maksamaan enintään 300 €, ja tämä hinta on määritelty sille. Sitten vastaus tuohon, että kuinka paljon me ollaan kysytty sitten tätä varsinaista asiaa, niin siihen niin pitkälle me ei vielä olla päästy, mutta tämmöistä kuitenkin kyselyä ollaan tehty, että ongelma on, ja siitä oltaisiin valmis halukas maksamaan. Mutta yläraja on noin 300 €. Vain yksi vastaaja oli valmis maksamaan 500 € tai enemmän. Sitten ihan kysyn jatkon vielä, että miten olette tehneet todella hyvin kotiläksyjä, huomaan selvästi, mutta vielä kysyn sen, että miten sitten nämä uunien valmistajat ja muut, että ottaisiko ne sen niin kuin lisätuotteena, että ostat tämä uuni ja sitten ei maksa kuin 199 tyyliin, saat niitä hormikin vettä hyvin. Tämä on tavallaan nyt tämä meidän lähtökohta siis, eli me tarvitaan nytten tähän sijoittajia, leijonia mukaan, että me jatketaan tällä sijoituksella. Me pyydetään siis 250 000 € 20% osuutta vastaan. Ja tällä 250 000 € me lähdetään tavallaan tuotteistamaan ja kaupallistamaan tätä. Tämä on proto, niin kuin se näkyy, se on möykky, se on teollisuustuote. Ja voidaan ajatella, että eihän se ole silmiä hivelevä, mutta me ollaan perhana ylpeitä, että meillä on oikea toimiva proto tuosta. Se vaatii vielä jatkokehittelyä. Selkeästi te olette panostanut tosi paljon niin visuaalisesti kuin näihin markkinointimateriaaleihin ja tuohon vaatetukseenkin, että siitä pisteet. Ehkä 2 kysymystä siitä, että se paloturvallisuusasia, kuitenkin rakennusjärjestyksessäkin määrätään tiettyjä aspekteja, että meneekö se läpi siitä, oletteko te keskustellut rakennusvalvonnan kanssa siitä ja nuohouksen puolella. Ja sitten oikeastaan toinen sitten, että jos me mennään kotiin ja siellä on kuitenkin aika lailla myös, että semmoisia, koti on semmoinen
pyhä paikka tai mökki samalla tavalla, niin miten sen design, eikö sitä voisi vähän niin kuin designata sen näköiseksi, että se olisi varmaan, kun palovaroittimitkin on nykyään niin kuin aika perhosen näköisiä, niin siitä vähän semmoinen myyvämpi, niin se on sisustuselementti. Loistava idea. Tuossa on idea, mutta sen haluaisin tuohon nyt sanoa, että tästä suuluukusta eteenpäin, se on pyhää aluetta. Sinne ei saa tehdä mitään kiinnityksiä, ollaan perehdytty aiheeseen, ollaan keskusteltu palotarkastusta tekevän palomestarin kanssa. Eli tänne sisäpuolelle ei saa tehdä mitään kiinnityksiä, reikiä. Ja sen takia tämä laite onkin tällä ulkopuolella. Eli me tartutaan vain tähän suuaukkoon, luukkuun. Ja meille tulee, on niin kuin ajateltu, että meillä on kolme eri sovitusmallia. Eli kolmen eri tyyppisen tuhkaluukun sisälle me voidaan niin kuin komponenteilla mennä. Tältä alalta vaatii semmoinen standardi uupuu, eli tuhkaluukkuja löytyy äärettömän paljon. Kaikilla meillä oli erilaiset tuhkaluukut ja siinä me päädyttiin, että pakko rajata, eli kolme erilaista komponenttia tähän, eli kolmella luukulla mennään nyt alusta, johon meillä on sovitusosat. Mutta tosiaan tämä sisäalue on täällä pyhää, mutta me ei kosketa siihen, niin se on paloturvallinen. Ellei vaan tätä nyt sitten joku mene repimään sitten. Sinänsä se ei aiheuta tulipaloa, ellei toi rauta kosketa johonkin. Sitten toi designiasia siinä, niin kyllä tässä tekemistä oikeasti on. Ja siihen me tarvitaan rahaa sitten. Mutta loistava idea toi, siihen me tarvittaisiin rahaa, eli toi muotoilu ynnä muu, niin tuote on vielä kesken. Nämä muut voi olla niin fiksuja, että ne pystyy niin kuin muuttamaan tulisijan euroiksi. Mä en mitenkään pysty laittamaan tulisijan euroiksi, ja tehän olitte tehnyt sen matikan. Niin kerro nyt ne eurot, joita mä ymmärrän. Eli siis 300 kertaa sitten, koska sä puhuit tuossa esityksessä vaan tulisijoista, ja mä en osannut ollenkaan sanoa, niin kuin, että eli, paljonko yksi tulisija on. Joo, eli meillä on pieni hetki, kaivetaanpas tuosta. Eli tavoittelemme noin 40 000 laitteen myyntiä 5 vuoden aikana. Ja me tavoitellaan siis 5% asiakaskuntaa Suomessa ja ulkomailla. Niin meillä on pitkän aikavälin tavoite noin 100 000 laitetta mahdollista saada siis kaupaksi. Ja kun ajatellaan, että maailmalla, Euroopassa, Suomi mukaan lukee, niin Euroopassa, Ranskassa, Italiassa noin 22 miljoonaa tulisia. Suomessa tulisijoja 1,8 miljoonaa. Niin tämä 100 000 laitetta on täysin potentiaalisesti mahdollista, jos me vaan löydetään niin kuin oikeat kanavat ja väylät ja markkinointikanavat siihen. Mutta ei liikevaihtoja, vaan kokonaismarkkinointi. Niin, kyllä. Ja tuo hinta, 300 euroa, on siis se tuotteen verollinen hinta. Ja me lähdettiin vähän IKEA-hinnoittelulla, mitä asiakas on valmis maksamaan. Ajatus, että tuo laite olisi kalliimpi, mutta noissa volyymeissa me ajatellaan, että tuon tuotteen pystyisi tuottamaan hintaan 100 euroa. Ollaan sitä selvitelty, tukkuhintoja ja muita, että isoilla määrillä sitten. Eli tavallaan tämä olisi idea, että ensimmäinen tilikausi on tappiollinen, mutta kun me olemme alihankkija periaatteella toimivassa, eli me ostetaan, meillä ei ole omia varastoja, niin jo toisesta tilikaudesta me päästäisiin voitolle. Ja ajatus olisi, että jos meillä olisi rahaa käytössä riittävästi, me pystyttäisiin hyvin nopealla aikataululla sitten niin sanotusti rautakauppojen kautta, oman nettikaupan kautta. Ja sitten kolmas tärkeä elementti, nuohojat, jotka olisi sitten, joilla olisi tavallaan tämä tuote sitten siellä myynnissä. Tuo keskihinta olisi meille 167 euroa verottomana, mutta tuotetta myydään hintaan 300 euroa. Ja kiitos. Vastasit juuri mun kysymykseen, jota aion kysyä. Joo. Eli kuinka tavoitatte asiakkaat? Kiitoksia. No niin, ja sitten illan viimeiset pisteet. Ja sieltä alkaa näkyä. Ja kiitos Leijonille.
Ja kiitos Stella Renovolle. No niin.